Signaalimedian haastattelussa tänään Sara Parikka. Tervetuloa. Kiitos paljon, mukava olla täällä. Ensimmäisenä mä haluaisin kysyä sulta, että mitä sulle kuuluu? No kiitos, kuuluu aika hyvää. Tosi vauhdilla lähtenyt tää vuosikäynti, että aika kiireistä ja sit siihen yhdistettynä vielä tää lapsiperhearki, niin aika vauhdikasta menoa, mutta hyvää kuuluu. Joo. Mikä on sun mielestä parasta keväässä? Mun mielestä kevät on parhain vuoden aika. Mä rakastan jotenkin sitä, että kaikki niin kun lehdet tulee nupuille ja luonto herää henkiin. Ja sitten se, että valon määrä lisääntyy, kyllähän se antaa ihan mielettömästi energiaa. Ja jotenkin se, että tieto siitä, että kesä on pian täällä, niin se on vaan parasta. Sut yhdistetään varmasti heti salkkareihin, koska sä oot näytellyt Peppiä vuodesta 2008 asti. Niin kuinka paljon sua tunnistetaan kadulla? No kyllä mua tunnistetaan, mutta miten sen nyt sanois? Tosi niin kuin normistihan mä elän elämää ja Suomessa voi elää, vaikka olisikin ollut pitkään just telkkarissa, mutta toi some on kyllä auttanut siinä, että kyllä mä sanoisin, että valtaosa kyllä tietää niin kuin mun oikean nimen ja lähestyy mua enemmän niin kuin Sarana kuin sitten Peppinä, että ihmiset kyllä tosi hyvin hahmottaa sen, että se on se telkkutyö ja sitten on niin kuin muu elämä. Joo. Ahdistaako se koskaan, että ihmiset tulee juttelemaan? Ei se kyllä. Siis nuorempana joo, että mä aloitin kun mä olin 16, niin sit silloin kun oli aika nuori, kun se alkoi kaikki se julkisuushomma, niin silloin mä muistan, että mulla oli ehkä enemmän kipuilua sen kanssa, mutta nykyään niin ei kyllä. Ja sit ihmiset on tosi ihania, jos ne tulee juttelemaan. Nehän on niinku hirmu mukavia ja ne haluaa yleensä vaan käydä sanomassa jonkun, että vitsi mä tykkään seurata sua tai sanomassa jonkun positiivisen asian, niin en mä tiedä miten siitä voisi pahastua, että ei se kyllä ahdista. Mikä on ollut sulle sellainen niin kuin haastavin kohtaus kuvata salkkareissa tai ylipäätään niin kuin näyttelijänä? No niitä on ollut kyllä paljon. Et ehkä semmoinen nopea aikataulu jo vie siihen, että on haasteita siinä, että pitää niinku tuottaa sitä tai saada joku tietty tunne perille lyhyessä ajassa. Mutta varmaan sellaiset, jos mennään niinku äärilaitatunteisiin, niin ne on aina semmosia, mitkä sitten kuitenkin kestää hetken, että mistä se sitten ammentaa ja hakee. No sit mä haluaisin kysyä tuosta sun blogista, kun mä oon sitä lukenut ihan siitä asti, kun se alkoi. Niin mistä lähti se innostus siihen blogin kirjoittamiseen? Mä olin silloin äitiyslomalla mun esikoisen kanssa ja jotenkin tuli vaan semmoinen fiilis, että halusi tehdä jotakin siinä sivussa. Mä oon aika sellainen toimelias tyyppi, että mä en kauheasti sillai vaan tykkää ehkä siitä, että on niinku viikkokausi, ettei tekisi mitään. Niin mulla tuli sellainen, että no mä perustan nettisivut ja että sieltä myös ihmiset saa muhun yhteyden ja mun yhteystiedot. Ja sit mä ajattelin, että no mä laitan siihen rinnalle blogin ja sit mä innostuinkin siitä tosi paljon ja nyt just oon sit kirjoittanut sitä yli 4 vuotta, että joo, ihan vaan siitä, että jotenkin se vaan lähti pyörimään, tuntui omalta. Mitkä on sulla sellaisia asioita, joissa sä haluat kehittyä ton blogin kirjoittamisen suhteen? Kyllä on siis tosi paljon. Paljon mä kipuilen sen kanssa, että mulla on niin semmoinen kotikutoinen blogi, että mä otan itse mun kuvat pääosin tai sit mun mies. Ja, toisaalta mä sit aina palaan siihen, että mä tykkään siitä, että se on tosi kotikutoinen. Mutta ehkä välillä tulee sellaisia kriisejä, että mä haluaisin, että se olisi visuaalisesti hienompi, koska mä oon tosi visuaalinen tyyppi. Ja mä niinku periaatteessa, jos mä vaan käyttäisin siihen aikaa, niin se olisi mahdollista. Mutta sitten mä en tiedä, että haluanko mä käyttää siihen niin paljon aikaa, että siitä tulee tosi tuotettua. Että toisaalta mä tykkään, että se on aika semmoista niinku just kotikutosta. Mutta ehkä se on yksi, mitä niinku varmaan tulevaisuudessa miettii. Ja sitten mä haluaisin kyllä tuoda siihen rinnalle videosisältöä. En niin, että mä alkaisin niinku välttämättä omaa YouTube-kanavaa pyörittää, mutta silleen, että se periaatteessa olisi kiva niille blogin lukijoille aina välillä niin kuin joku juttu tehdä vaikka videon muodossa. Että he vois käydä katsomassa, niin se voisi olla ihan hauska. Ja totta kai kirjoittajana nyt voisi kehittyä sit vaikka kuinka pitkälle. Sitten mennään tähän sun kirjaan. Se on julkaistu joulukuussa 2018.
niin minkälainen hetki se oli sulle? Oli siis tosi huikea. Aivan ihana hetki. Aika absurdi, mutta joo, siistiä. Meillä on se täällä itse asiassa mukanakin. Ihanaa, jes, mahtavaa. Se näyttää nyt tolta, koska mä oon siellä laittanut kaikki mun lempparikohat, mutta... Eikä vähän siistiä, vitsi. Onko sulla ollut pitkään haaveena kirjoittaa just ton tyyppinen kirja? No siis rehellisesti sanottuna ei, koska mä en tiennyt, että tällainen olisi mahdollista. Että VSOY pyysi mut palaveriin ja mä olin aika silleen, että ei musta nyt mitään niin kuin kirjankirjoittajaa tuu, että no voin mä nyt tulla tapaamaan tyyppisesti. Että mä jotenkin ajattelin, että ei mulla ollut mitään niin kuin ideaa tai ajatusta, mutta sitten heillä oli ja sitten he niin kuin, tämän alkuperäisidean esitteli mulle ja sitten mä olin ihan silleen, että ei vitsi, että on niin mun juttu. Ja sitten me alettiin pallottelemaan sitä ideaa ja mä tiesin heti, niin kuin mun intuitio oli silleen, että vitsi, tää pitää tehdä. Ja mä kyllä yllätyin siitä tosi paljon, koska jotenkin se oli kyllä niin mua, että jos olisi itse saanut sen idean, niin varmasti olisin lähtenyt toteuttamaan. Toi kirja tuo just niin kuin mun mielestä nimensä mukaisesti just niin kuin iloa ja inspiraatiota tosi monille ihmisille. Niin mitkä on sun mielestä muita semmosia asioita, mitä toi kirja voisi tuoda eri ihmisten elämään? No toivottavasti semmoista vertaistukea, semmoista niinku, vähän niinku turvallisuuden tunnetta ja semmoista, että on joku kaveri rinnalla. Tai mun mielestä joku, just tietsä, jollekin joku telkkariohjelma, vaikka mulle voi olla sellainen, että siitä vaan tulee jotenkin sellainen turvallinen tunne. Ja semmoinen, että vitsi, että täällähän me ollaan yhdessä, jotenkin semmoinen fiilis, niin toivottavasti sellaista. No mites, onko tulossa jatko-osaa tai jonkun toisenlaista kirjaa? No mä en tiedä, on kysytty paljon ja kyllä mä oon ideoita miettinyt ja pallotellut, että saa nähdä. Sisustus ja muoti on ollut sulle tosi lähellä sydäntä ja on varmasti edelleenkin, niin minkälaisia haaveita sulla on niinku niihin liittyen, jos mietitään vaikka tulevaa vuotta? No sisustuksen suhteen on aika selkeitäkin haaveita, kun me rakennetaan tällä hetkellä meidän perheelle taloa, niin siellä pitää ihan kauheasti tehdä kaikkia valintoja ja että millaiseksi me se meidän koti luodaan, miten mä oon sitä sanonut, että tästä tulee varmaan pitkäaikainen meidän perheen koti. Mutta muodin suhteen, joo, mä oon aika semmonen niinku, tai mun mielestä mä en tiedä hirveästi, että mitä on niinku just nyt, tai mä en ole sen edelläkävijä, mutta mä tykkään aika silleen tosi rennosta tyylistä. Ehkä vielä entistä enemmän just korostan sitä, että löytyy se semmonen täysin oma juttu ja semmonen, että pukeutuu niihin vaatteisiin, missä on hyvä olla. Ja sitten myös se, että tänä vuonna varmasti tulee ostettua paljon vähemmän vaatteita ja hankittua ylipäätään, että ehkä se just se ekologisuus myös siellä vaatekaapissa ja sen pohtiminen ja kaikki kierrättäminen ja uudelleen käyttäminen niin on kyllä sellaisia, mitkä kiinnostaa tosi paljon. Sä oot tosi positiivinen ja inspiroiva ihminen, niin mistä se positiivisuus kumpuaa? No, kiitos. Mä veikkaan, että se on vähän niin kuin aina ollut, että mun on vaan helpompi ajatella asioista silleen enemmän niin kuin hyvin kuin huonosti. Että jos vaikka joku kaveri kertoo jostain sen haasteista, niin kyllä mä niin kuin usein aina luonnostaan mun lähtee vaan se kela, että no mut eikö toisaalta ajattelepa näin tai... Mutta se ei missään nimessä tarkoita sitä, etteikö mun elämässä olisi ollut ja olisi surullisia asioita tai vaikeita asioita tai ahdistavia asioita. Että sitä mä aina yritän mun seuraajille muistaa välillä sanoa, että vaikka mä valitsen julkisuudessa ja somessa vähän niin kuin enemmän sanoa näitä tämmöisiä positiivisia asioita, niin se ei tarkoita sitä, etteikö sitä negatiivista olisi. Että ei ole silleen, että mä vaan niin fight it through sillä hymy naamalla, vaan että kyllä elämään kuuluu myös paljon semmoisia toisiakin värejä, mutta se vaan tuntuu ehkä luontevalta ja sitten kyllä mä ajattelen silleen, että me asutaan Suomessa ja vitsi miten etuoikeutettui monessa asiassa on, niin sitten, että miksi keskittyy siihen, varsinkin jos ei ole mistään vakavasta asiasta kyse, niin että miksei sitten vaan niinku keskittyisi niihin hyviin asioihin. Sitten vielä tämmöinen viimeinen kysymys, että mitä terveisiä sä lähettäisit sun Instagram-seuraajille ja sun blogin lukijoille?
Ihanaa kevättä, kiitos kun seuraatte ja just siitä ihan niinku ehkä suurin kiitos, että just mua ymmärretään oikein ja musta tuntuu siltä, että mä saan olla sitä mitä mä oon ja mun jutut tajutaan ja se tuntuu semmoiselta isolta niinku omalta kaveriporukalta, että todella tärkeiksi tullut kyllä noi mun somealustat mulle. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos paljon, ihanaa kevättä. Samoin. Kiitos.